Tervetuloa Sotahistoriaa-podin viisiosaiseen Suomen sisällissotaa käsittelevään jaksosarjaan. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Vapaussodan Invalidien muistosäätiön kanssa. Sotahistoriaa-podi kiittää. Ja nyt jakson pariin. Tervetuloa kuuntelemaan Sotaa ja historiaa, Podia, Suomen matalakynnyksisintä historiapodcastia. Minä olen Ville Remaali ja mukanani täällä kanssa kaikkien teidän on ystäväni Vikke Valtanen. No niin, terve vaan. Ei ole tätä vanhaa kunnon aloitusta tullut pitkään aikaa. Jälleen kerrot painavaa asiaa pitkän epistolan Ainekset on taas kasassa. Tällä kertaa siis tosiaan neljäs osa meidän Suomen sellissotaan käsittelevää jaksosarjaa. Mitä se on tänään kattauksessa Ville? No, viime jaksossa käsiteltiin sisällissodan sotatoimia ja sen aktiivisen kiväärinpaukkeiden täyteistä vaihetta. Joka päättyi sitten Suomen hallituksen eli valkoisten joukkojen voittoon 15. toukokuuta 1918. Tässä jaksossa käsittelemme sitä lyhyttä ja hämmentävän karua ajanjaksoa, joka liittyy näiden hävinneiden sotasyyllisten kohtaloon ja siihen, kuinka yhteiskunta palaa tästä rikkirepivästä sisällissodan jaksosta kohti rauhan tilaa. Tämä muutoshan ei ollut mitenkään ö, yksiselitteinen tai yksinkertainen, vaan piti sisällään ehkä vielä itse sotatoimiakin karumpia väkivallan ja kurjuuden muotoja. Muun muassa tämä niin kutsuttu sotasyyllisten käynnit ja siihen liittyvät vankileirit aiheuttuvat jo aikanaan kansainvälisen skandaalin siitä, kuinka suomalaiset kohtelivat ö, sisällissotansa hävinneitä osapuolia. Käydään läpi myös sitä, että kuinka tällainen konflikti nyt näyttäytyy yhteiskunnassa muutenkin. Suomihan oli, kuten muistetaan, niin jo valmiiksi tosi vaikeassa tilanteessa. Koko sisällissota oli leimahtanut työttömyyden ja elintarvikepulan riivaamana aikajaksona joka ei suinkaan ollut helpottunut sillä, että maassa käytiin väkivaltainen aseellinen konflikti, niin kuin vain hyvin saattaa kuvitella, että jos jotain, niin se ei auta työllisyystilannetta. <laughs> Joo, näin on. Näin on. Tosiaan punavankejahan otettu. Noin 80 000 tässä heti sodan lopuksi, mikä on aika kova määrä, jos miettii, että yhteensä punaisia taistelijoita oli noin 75 000-80 000, vähän riippuu vähän, miten lasketaan. Eli oikeastaan melkein kaikki rivimiehestä lähtien, jotka kiinni saatiin, niin kyllä leirille pääsi. Se vimma, jolla aletaan rankaisemaan ja etsimään syyllisiä sellaisen... Tottana, niin hurjan konfliktin jälkeen, kun mitä tämä Suomen sisällissotakin oli, niin on kyllä hämmentävä ja sitä sopii ehkä myöhemmin miettiäkin, että mistä tämä tällainen toiminta oikein kumpuaa. Niin tämähän on jossain määrin niin kuin kaikille sisällissodille ö, ominaista tämmöinen. Niin kuin hyvin väkivaltainen syyllisten etsiminen ja sitten rankominen sen jälkeen heti, kun tämä konflikti on ohi. Ihan, sama, niin kuin ihan samanlaista toimintaa. nähdään yhä tänäkin päivänä tai muutamia vuosia sitten, kun esimerkiksi Ruandassa ja Ugandassa oli omat sisällissotansa. Niin samalla tavalla sielläkin. niin <coughs> Ensin on hirveä kostonvimma, tulee paljon siviiliuhreja, käydään näitä oikeudenkäyntejä, mutta sitten kuitenkin hyvin nopeasti huomataan yleensä, että kuitenkin vaikka kostaminen olisi oikein mukavaa ja silleen, niin tässä joudutaan kuitenkin elämään vielä samassa yhteiskunnassa, koska sodat sodathan nyt niin kuin määritelmällisesti tapahtuu saman yhteiskunnan sisässä ja et se ei yleensä niin kuin auta sitä yhteiskunnan eheytymistä ja sitä yleistä meininkiä siinä paikassa tai siinä maailman ajassa, jos ruvetaan rankomaan hirveän kovakätisesti sitä hävinnyttä osapuolta. Koska niin kuin tiedetään, niin se aiheuttaa sitä pitkäaikaista katkeruutta ja jättää ne sisällissodan arvet yhä syvemmälle sinne yhteiskunnan rakenteisiin ja siihen niin kuin zeitgeistiin. Suomessakin oli kuitenkin onneksi viisaita miehiä silloin vallassa, jotka tajusivat että varsin nopeasti, että tämä ei nyt ehkä tämmöinen vankileiri meininki ei nyt auta yhtään nuoren kansakunnan eheytymistä ja tulevaisuuden näkymiä ainakaan. Joo, se on kyllä totta, että jos mietitään sitä, että sisällissodan syttyminen johtui tavallaan kansakunnan jakolinjojen Syvyydestä niin sisällissodan välitön vaikutus ainakin kesällä 1918 oli eittämättä kansakunnan jakautumisen en, entisestään vaan äityvä syventyminen. Mutta mitä tulee näihin vankileireihinkin ja siihen, kuinka se tilanne aluksi ryöpsähti käsistä hyvinkin pahasti, niin siihen myös puututtiin ja tilanne myös melkein yhtä nopeasti kun oli muuttunut. Tuota, sietämättömäksikin, niin saatiin purettua ja lopulta suurin osa punavangeista armahdettiin ja heidät päästettiin vapauteen. Ne siis, jotka selvisivät siihen asti, että saatiin se poliittinen tahto sieltä senaatista läpi. Tässäkin oli niin kuin vaiheita, jossa aluksi tavallaan sotavangit olivat asevoimien alaisuudessa ja he vastasivat siitä, että kuinka näitä punavankeja kohdellaan ja jossain vaiheessa sitten valtiovalta sai siirrettyä tämä vankileirien hallinnan niin kuin viralliselle vankeenhoitolaitokselle ja sitten myöhemmin sitä kautta saavat paremmin haltuunsa sen prosessin, että kuinka heitä oikein tuomitaan ja kuinka heitä oikein kohdellaan ja kuinka lopulta leirit saadaan Purettua, koska se vaatii aika paljon öö, resursseja tällainen tuhansien vankien inhimillisissä oloissa, majoittaminen, ruokkiminen ja sitten vielä se oikeudellinen prosessi, se vaatii lakioppineita ihmisiä, jotka kuulustelevat se, tota, tätä syytettyä, mistä ikinä nyt häntä syytetäänkään ja sitten pitää tutkia ja tuomita ja sen jälkeen pistää tuomio käytäntöön. Kuten nyt tässä jaksossa tulemme läpi käymään, niin tämähän ei tietenkään ollut se prosessi, jota kaikkeen osalta noudatettiin, vaan vedettiin mutkia suoreksi ja pahimmillaan aivan oman käden oikeudella tehtiin tällaisia pikaoikeuden käyntejä, jossa vankileirien vankeja teloitettiin vailla tuomarin tai papin läsnäoloa tai virallista oikeutusta siihen. Siis pakko sanoa, että ihan hirveitä rikoksia, joiden tota, läpikäyminen on aika hurjaa kamaa, mutta kuitenkin oleellinen osa Suomen sisällissodankin historiaa ja historian tunteminen auttaa paremmin ymmärtämään osapuolia ja sitä, kuinka olemme tässä kaikki tätä samaa pitkää historiallista jatkumoa. Joo, no. Eiköhän siinä ollut aika hyvä aloitus, alustus tälle jaksolle. <coughs> Eiköhän mennä sitten suoraan itse asiaan. Eli siis tosiaan toukokuussa 1918, kun sota päättyi, otettiin kahde, yli 80 000 punaista vangeiksi näille vankileireille. Ja näiden vankien joukossa oli tosiaan siis niin kuin ihan punaisia taistelijoita, mutta myös huomattava määrä naisia ja etenkin lapsia, mikä oli aika raju Sen lisäksi vielä Suomeenhan oli jäänyt siis melkein 20 000 sota jotka olivat siis, no siihen aikaan yhteiskunnan niin tukiverkkojen täysin ulkopuolella, koska ei ollut vielä samanlaista tämmöistä hyvinvointivaltiomallia tietenkään kuin mitä nykyään on, ja yhteiskunnan, yhteiskunnan tarjoamat tukiverkot oli hyvin pitkälle korvattu näillä tukiverkkoilla, mitä nyt saadaan omasta perheyhteisöstä tai siitä kyläyhteisöstä. Kuten sanottu, niin sodat eivät tapahdu missään tyhjössä, vaan ne vaikuttavat yhteiskunnan kaikilla tasoilla, ja sivulliset kärsivät sodasta suuresti, vaikka heidän roolinsa usein näissä taistelutarinoissa ja suurmiesten taktiikoissa ja strategioissa jäävät varsin hiljaiseksi ääneksi. Suomessakin oli sisällissodan aikana alueita, jotka olivat sotatapahtumista täysin sivussa, mutta tämä sota kosketti joka maan kolkkaa, sillä kumpikin sisällissodan sotajoukko hankki omalta alueeltaan elintarpeita ja miehistöä, ja jokaisessa kunnassa laadittiin taisteluiden jälkeen selvityksiä paikallisten kapinallisten tekemisistä. Käytännöllisesti katsottuna jokaisesta kunnasta kuoli sotaan tai sen seurauksiin ihmisiä. Ja tämä vuoden 1918 sisällissota kosketti kenties kaikkein raskaimmin suomalaisia lapsia. Tämä väkivaltaisuudet ja molemminpuolinen vihallietsominen oli luonut varmasti sellaisen pelon ja epävarmuuden ilmapiiri, jota on todella vaikea nykyihmisen edes ymmärtää. Moni joutui sitten pakenemaan kodeistaan tai joutui eroon vanhemmistaan. Ja kuten viime jaksossa Vikke mainitsitkin, niin osa näistä lapsista päätyi myös osalliseksi ihan niihin varsinaisiin sotatapahtumiin, toisinaan kohtalokkain seurauksin. Suomen sisällissodan seurauksena Suomessa oli yhtäkkiä jopa 20 000 sotaorpoa, Joista huolehtimisesta tuli yhtäkkiä valtava haaste nuorelle ja köyhälle kansakunnalle. Ja Nämä sotaorvot oli ehkä sellainen, sanotaanko, yhteinen ö, kohtaamispinta, jossa sodan kummatkin osapuolet pystyivät valtion niin kuin nyt, byrokratian tasolla ainakin kohtaamaan toisensa, että nyt tälle asialle pitää tehdä jotain. Ei voida antaa. Helsingin kalliossa nälkiintyneiden lasten kirjata kaduilla, vaan yhteiskunnan on tässä vaiheessa otettava asiasta koppi. Mutta näiden lasten vanhempia saattoi virua esimerkiksi vankileireillä tai olivat päättyneet jo sodan aikana hautaan tai eivät yksinkertaisesti kyenneet hoitamaan lapsiaan. Yksi monista esimerkkeistä siitä, kuinka Sota vaikuttaa yhteiskunnassa muillakin tavoilla kuin luoteena lihassa, vaan sillä on heijastusvaikutuksia. Useimmiten nä nämä suurimmat kärsijät olikin siis punaisten lapsia tässä niin kuin, ö, sisällissodan seurauksena. Ensinnäkin punaisten lapset joutuivat huomattavan paljon useammin, ö, tai heillä oli huomattavasti suurempi todennäköisyys, joutua lapsisotilaina ihan niin kuin taistelutoimiin punaisten puolella kuin valkoisten puolella. Ja sitten sodan jälkeen, kun alkoi nämä rankaisutoimenpiteet, niin he myös joutuivat monesti näille vankileireille, no, etenkin siis, sitten niin vähän vanhemmat lapset, että ihan niin kuin tietenkin mitään taaperoikäisiä nyt ei sinne leireille yleensä laitettu, ellei se ollut sitten niin kuin tavallaan vanhempien mukana koko perhe, koko perhettä mm. sinne heitetty. Tässä punaisten ja valkoisten yhteiskuntaluokkien suhtautumisessa lapsiin ja kasvatukseen on nähtävissä jotain pieniä eroavaisuuksia, mutta siitä syntyi ihan niin kuin eräänlainen ilmiö, jossa näitä vastapuolen lapsisotilaita huomattiin aluksi ja sitten alettiin syyttämään punaisten puolen äitejä jonkinlaisiksi ihmishirviöiksi, jotka eivät olleet kykeneviä kasvattamaan jälkikasvuaan yhteiskuntakelpoiseksi. Vaikka voi olla, että syy siihen, että punaisten puolella lapsia oli joutunut osallistumaan ihan lapsisotilainakin taistelutoimiin enemmän kuin valkoisten puolesta, voi liittyä enemmänkin johonkin ihan taloudellisiin tuota, mahdollisuuksiin, että köyhemmissä perheissä on pitänyt osallistua nuoremmassa iässä jo siihen elannon ansaitsemiseen ja mahdollisesti mennä johonkin tehdas tai muihin töihin tai muuten osallistua siihen perheen arkeen, eikä ole ollut samalla tavalla oikeutta kuin vähän hyväosaisemmassa perheessä sitten keskittyä vaikka siihen koulunkäyntiin ja lapsuuden elämiseen. Tämä sota lasten ja sota orpeen. Järkyttävä tilannehan toisaalta oli myös eräänlainen katalysti sille, että sodan jälkeen ruvettiin Suomessa hyvin nopeasti, sitten kun oltiin tästä niin kuin rankomisvimmasta päästy eroon, niin ruvettiin nopeasti myös rakentamaan sellaisia instituutioita, jotka sitten olivat tarkoitettu niin kuin parantamaan lasten asemaa. Esimerkiksi siis koululaitosta ruvettiin paljon kehittämään. Puhutaan myöhemmin vielä Mannerheimin lastensuojeluliitosta, joka oli myös ihan niin kuin suoraa seurausta, vai itse asiassa puhutaanko nyt? No, tämä olisi oikeastaan aivan erinomainen hetki kertoa suomala monelle suomalaiselle varmasti tunnetusta entiteetistä kuin MLL, eli Mannerheimin lastensuojeluliitto. Liitto. niin. Alkuperä ja syntymätarinahan kytkeytyy aivan kiinteästi tähän ö, sisällissotaan ja siitä seuranneeseen Sanotaanko nyt humanitaariseen katastrofiin, mitä tulee sotaorpoihin ja näihin muihin kärsijöihin liittyen? Mutta ennen hmm. kaikkea näihin sotaorpoihin ja lasten kurjaan tilanteeseen liittyen Suomessa. Tosiaan siis. Sofie Mannerheim oli tarinan mukaan kävelyretkellä Kalliossa ystävänsä kanssa, kun hän tapasi erään suojaa etsivän köyhän äidin vauvansa kanssa ja järkyttyi hänen tilanteestaan. Yksinhuoltaja-äidillä oli tuohon aikaan vain huonoja vaihtoehtoja. Lasten elättämiseksi oli päästävä töihin, mutta lapsille ei ollut mitään paikkaa työpäiväajaksi. Nelivuotias saatetaan jättää pitämään huolta pienemmistään päiväksi. Äitien ahdinko vaivasikin Sofi Mannerheimia niin paljon, että hän perusti kallioon äitilapsikodin, lasten linnan. Sen Ideana oli tarjota hoitopaikka lapsille ja koti myös äidille. Ja niin kuin tällä tavalla myös edesauttaa näiden äitien työllistymistä ja niin kuin integroitumista takaisin osaksi sitä yleistä yhteiskuntaa ja antaa heille niin kuin työkalut siihen, että he pystyvät no, auttamaan itseään ja perhettään. Mm. Kuitenkin Sophie Mannerheim ei ollut tyytyväinen vain tähän yhteen auttamisen instanssi, joka oli todella hieno, mutta kuitenkin hiukan rajallinen. Hän halusikin siis perustaa oikean järjestön, jonka avulla hän pystyisi auttamaan lapsia Suomessa laajemminkin. Ja niinpä muutamaa vuotta myöhemmin, vuonna 1920 Suomessa, jossa oli kolme miljoonaa asukasta ja miljoona heistä on alle 15-vuotiaita. Siis silloin täällä oli todellakin erilainen ikäpyramidi kuin nykyään, niin tarvittiin lasten asiaa ajavaa organisaatiota, sillä täällä oli suoraan sanottuna niin nykystandardeilla ihan kehitysmaa meininki, jossa joka kymmenes lapsi kuolee jo vauvana. Tämä Sophie Mannerheim, jos äh, sukunimi muuten yhtään kilkuttaa kelloja, niin on tosiaankin sen The Mannerheimen äh, sisar. Ja Sofi houkuttelikin tämän uuden yhdistyksensä keulakuvaksi veljensä Marsalka Gustav Emil Mannerheimin sekä lastentautiopin dosentin Arvo Ylpön. Myös Sofin ystävä kouluneuvos Erik Mandelin auttaa tämän Mannerheimin lastensuojeluliiton perustamisessa ja organisoinnissa. Perustamiskokousta seuraavana päivänä hän kaikissa Suomen sanomalehdissä julkaistaankin Gustav Mannerheimin tukivetoomus suojeluliittoa kohtaan ja järjestön alkaa heti tulvia avunpyytökirjeitä. Ja siitä asti Mannerheimin lastensuojeluliitto on edistänyt lasten, nuorten ja lapsiperheiden hyvinvointia. MLLn tavoitteena on ollut luoda lapsiystävällinen Suomi. Ja on hyvin niin kun, minun mielestäni jännää ajatella, että, että itsekin oli pikkulapsena MLLn jossain toiminnassa mukana ja sehän on organisaatio, joka on saanut alkunsa tästä sisällissodan jälkeisestä kaauksesta ja kurjista oloista. Mutta Mannerheimin lastensuojeluliitto ja Sofi Mannerheimin lastenlinna ei ollut suinkaan ainut tapa, jolla näitä lasten ja muiden vähäosaisten oloja pyrittiin parantamaan pian sodan jälkeen. Konfliktin jälkeen tämä lasten tilanteeseen puuttuminen oli mitä ensimmäisimpiä valtuustojen ja byrokraattien tavoitteita. Ihmisille oli saatava myös ruokaa, työtä ja asuntoja. Demokraattiset ja vapaat vaalithan järjestettiin jo puoli vuotta kiväärinkarahduksen äänten laannuttua hyvin pian sotatoimien lakattua. Ne jär järjestettiin Helsingissä ja tämä ensimmäinen kunnallisvaltuutettujen joukko ryhtyikin mitä pikimmiten parantamaan lasten ja orpojen asemaa. Pelkästään Helsingissä hän oli sodan jäljiltä liki tuhat orpolasta. Niitä sijoitettiin orpokoteihin, ja niistäkin perheistä, joissa joko yksi tai molemmat vanhemmat olivat vielä elossa, saatettiin ottaa huostaan lapsia ja sijoittaa joko sijaisperheeseen tai orppokotiin, jos nämä elinolot olivat kerta kaikkiaan kelvottomat kotona. Kehitettiin hätäaputöitä leskille, lesken lapsille yritettiin järjestää päiväksi hoitoa, jos äidin piti käydä töissä. Lasten tarhoja avattiin ja esimerkiksi Helsingin kallioon, jossa Sofi Mannerheimkin oli tämän lastakantaneen lesken kohdannut, alettiin suunnitella leikkipuistoja, joissa lapset voisivat viettää aikaa terveellä tavalla. Kyllä. Toinen tämmöinen instanssi, joka oli hyvin, hyvin paljon niin tämän yleisen yhteiskunnan kaikista hätää kärsivimpien tukena, niin oli kirkot ja seurakunnat. Suomihan on siis yhä nykypäivänäkin aika uskonnollinen maa, jos katsoo pelkästään seurakuntaa kuulumisen lukuja Euroopassa. Suomessa taitaa vieläkin olla, että 70 prosenttia ihmisistä kuuluu valtiolliseen kirkkoon, mikä on aika iso prosentti. Toki harvahan siellä nyt vissiin ihan hirveästi käy, mutta kuitenkin, jos pelkästään näitä lukuja katsoo. Niin joo mutta siihen aikaan seurakunnat ovat olleet hyvin tärkeässä osassa tuottamassa sellaisia sosiaalipalveluita, mitkä esimerkiksi nykyään ajateltaisiin isoksi osaksi valtion tehtäviksi. Ja myös tässä heti sodan jälkeen, kun inhimillinen hätä oli kaikista suurin, niin monet seurakunnat astuivat tämmöisen järjestäjän rooliin ja sitten organisoivat apua hätää kärsivien seurakuntalaisten tueksi. Mutta eipä seurakuntien ainoa rooli ollut kuitenkaan pelkästään auttajina. Ja mielenkiintoinen osuus tai mielenkiintoinen knoppihan on, että isällissotaanhan otti myös osaa aika monta pappia. Noin 50 pappia osallistui sisällissodan aikana suojeluskuntien toimintaan ja noin samansuuruinen joukko toimi valkoisen armeijan sotilaspappeina. Suurin osa papeista oli siis tietenkin valkoisten puolella, koska Suomen luterilainen kirkko asettui valkoisten puolelle ja laillisen esivallan puolelle tässä sosiaalissodan alussa. Tietenkin punaiset sosialisteina niin eivät suhtautuneet kirkkoon useimmiten hirveän myötämielisesti. Toki tässähän Suomen punaista ideologiassa ja sitten tämmöisessä oikein hardcore bolshevismin eronahan nyt oli se, että eipä Suomessa on lähetty mitään pappien ja seurakunnan työntekijöiden joukkoteloituksia tekemään niin kuin näillä punaisilla alueilla, niin kuin esimerkiksi vaikka neuvosto Venäjällä toimittiin. Niin, varmaan tähän kirkon asettumisessa Suomessa sen niin sanotun laillisen esivallan puolelle niin liittyy se luterilainen esivaltaoppi, jonka mukaan esivalta on lähtöisin Jumalalta, ja tämä punaisten vallankumous merkitsi nousemista esivaltaa vastaan. Mutta kirkkoa ei voida katsoa erityiseksi osapuoleksi sodassa. Vaikka tämä mielikuva kristityistä valkoisista tai jumalattomista punaisista onkin viljelty, niin se vastakkainasettelu syntyy enemmän poliittisista ja sosiaalisista konflikteista eikä niinkään maailmankatsomuksellisista eroista. Jumalan palveluksista ja kirkoissa pidetyistä hartaustilaisuuksista tulikin erittäin suosittuja, etenkin punaisten hallitsemilla alueilla. Niistä kirkoista ihmiset tuntuvat hakevan lohtua ja turvaa, sekä niiden seinien sisällä saattoi myös vaihtaa tietoja ja huhuja viimeaikaisista tapahtumista. Kuten sanottu, sodan jälkeen kirkot yhdessä koulujen kanssa ottivat sellaisen Tietynlaisen yhteiskuntakasvatuksen tehtäväkseen tässä uudessa Suomessa. Voitaisinkin itse asiassa kirkkojen lisäksi puhua myös hieman koululaitoksesta. Sisällissotahan tekee kyllä sen, että siinä missä se repii rikki yhteiskunnan rakenteita ja ihmisten arkea, niin sellainen niinkin arkinen asema kun koulujärjestelmä menee aika pahaan mankeliin sodan syttyessä. Helsingissä ja monessa suurkaupungissa taistelutoimien takiahan koulut jouduttiin sulkemaan. Ja koko sisällissota oli itse asiassa Suomen opettajille ja koulujen sivistyneeksiölle valtava järkytys. Syntyi sellainen aatos, että tämä sodan syttyminen on testamentti sille, kuinka kansalaiskasvatus oli epäonnistunut tehtiin huomioita, että varsinkin punaisten puolella taistelleiden sivistystaso oli ehkä matalampia. syntyi tällainen ajatus siitä, että kasvatustyötä oli tehostettava. Opetuksella tuli jakaa tietoa yhteiskunnan toiminnasta, kehittää yhteiskunnallisesti vastuuntunnollisia ja yhteisöllisiä ihmisiä. Etenkin tämän sisällissodan jälkeen hän syntyi se kotiuskonto ja isänmaa Ikään kuin suomalaisen kansalaiskasvatuksen kulmakiviksi. Tässä näkyy sellainen hy hyvin mielenkiintoinen niin 1900-luvun alkupuolelle tyypillinen ajatus siitä, että jos ihminen asettuu niin kuin joku tämmöisen ekstremistisen tai niin kuin toisenlaisen ideologian kannattajaksi, niin hänen pitää olla jollain, jossain määrin ri Siinä prosessissa, kun susta kasvaa semmoinen NS-normaali ja yhteiskuntakelpoinen kansalainen, niin siinä joku rata siinä prosessissa on mennyt rikki tai sitä ei ole ollut olemassa, että näin on päässyt tapahtumaan. Tätä ihan samaa ajatustahan viljeltiin myös esimerkiksi Britanniassa kuuluisasti tässä ennen toista maailmasta tai myös vähän toisen maailmansodan jälkeen. Että sosialismia tai anarkismia tai muuta tämmöistä ideologiaa pidettiin voitaisiin sanoa sairautena? Veikkaan, että se on näitä tuota 1800-luvulla kypsyneitä ja 1900-luvulla suosiota niittäneiden kansallisaatteiden jatkumoa, jossa se ikään kuin, niin kuin kansa ja valtion tota osana kansalaisena oleminen katsottiin ihmisen ja yksilön suurimmaksi tehtäväksi ja yhteiskunnan vastuuksia velvollisuudeksi kasvattaa yksilöistä tällaisia valtioiden kansalaisia. Niin ja ehkä se, että niinku se sen hetkinen yhteiskuntajärjestys on niinku jollain tavalla luonnonlakien sanelema. Niin totta. Tuossa tuleekin jo vähän sitä kirkollista ö, näkökulmaa siihen, että esivalta tulee jumalalta ja se valtion esivalta edustaa sitä jumalallista valtaa jossain määrin. Pitäähän meidän muistaa, että ihmiset oli ihan kasvanut ja asennoitunut siihen, että Jumalalta valtansa saanut saari hallitsee Suomea kaikkein ylimpänä auktoriteettina. Eli se sellainen niin kuin psykologisena kuviona oli hyvin tuttu. Ja jos siinä aletaan jonkun sisällissodan kautta itsenäistä uutta valtiota rakentamaan, niin kyllähän ihmiset kiinnittää esivallan niin idean johonkin tuttuun konseptiin päässään, mikä oli tähän aikaan ö, yli sata vuotta sitten ihan selkeästi se sellainen luonnollinen, jumalallinen auktoriteetti ja osa, ihmisen osa. Hmm. Nyt tuli aika syvä luotava analyysi ja pakko tässä vaiheessa muistuttaa, että minä en ole mikään yhteiskuntatieteilijä, mutta osaan kyllä lukea. Näin, mutta eiköhän mennä sitten asiassa eteenpäin ja itse asiassa synkempiin aiheisiin, nimittäin vankileireihin ja sotaterroriin. Oh, voi herra, josta ollaan jo käyty läpi tässä pienten ja vähäosaisten kärsimystä osana tästä sodan seurauksia, mutta vankileirit on kyllä yksi oma järkyttävä lukunsa. Suomen vankileirejen tilannehan, niin kuin tuossa jo aikaisemmin avattiin, oli suorastaan järkyttävää. Jo alkukesästä 1918 nämä suomalaiset vankileirit herättävät huomiota etenkin Ruotsissa. Kamariherra Hjalmar Linderin toukokuinen kirjoutus Hufvudstadsbladetiin sai laajaa julkisuutta ja esimerkiksi Sosiaaldemokraatten lehti raportoi jo kesäkuussa Tammisaaren vankileirillä kuolleen 340 henkeä. Luku ei pitänyt paikkaansa vielä tuolloin, mutta kuolleiden määrä tulisi kyllä nousemaan tuohon ja vielä huomattavasti sen ylikin tulevina kuukausina. Sotavankien määrä alkoi nousta ratkaisevasti huhtikuussa Tampereen antautumisen jälkeen, koska siinä raskaiden taisteluiden jälkeisessä koston vimmassa, niin sinne kyllä Ensinnäkin heitettiin niin kuin vankilaan kaikki, jotka oli taistelutoimiin osallistunut millään tavalla ja sitten kyllä vielä huomattava määrä ihmisiä, jotka ei ollut osallistunut niihin. Ennen siis tätä tähän oli noin 5000 venäläistä sotilasta ja noin 4000 punaista. Eli siis tämmöisestä noin 9000 vangista päästiin 80 000 vankiin niin kuin ihan muutaman kuukauden aikana. Niin, sen sodan päätyttyä oikeastaan niin kuin esiin nousi kysymys niin sanottu vankiongelman ratkaisussa. Paljon venäläisiä ja punaisia on nyt tota, valkoisen sotajoukkojen hallussa ja heitä on vapautettu joko välittömästi tai kuulusteluiden jälkeen jokin määrä, muutamia tuhansia. Heitä on myös teloitettu melko heppoisin perustein välillä ilman mitään virallista oikeudenkäyntiä tai todistajia. Ja valkoisen armeijan ja senaatin välillä suorastaan kiisteltiin siitä, että mitkä ovat nyt toimintatavat näiden punavankien suhteen. Lopulta päädyttiin toimintaperiaatteeseen, jonka mukaan vangin tapaus oli tutkittava erikseen ja ennen kaikkea heidät pidettäisiin vangittuna tuomioon saakka. Tämä päätös johti yhdessä vuoden 1918 sodan aiheuttaman vakavan elintarvikepulan kanssa korkean vankileiri kuolleisuuteen ja todella vakaviin ihmisoikeusrikkomuksiin näiden vankien kohtelun osalta. Kyllä, siis vaikka suurin osa ihmisistä kuoli niin kuin tauteihin näillä vankileireillä, niin kyllähän se niin kuin tautien Juuri syy on monesti ollut ihan yksinkertaisesti niin kuin nälkä ja ravitsemuksen puute ja huono hygienia. Niin, ja jos sitä miettii, että tavallaan näissä heti taisteluiden jälkeen ja siinä jälkimainen mainingeissa tapahtumista mielivaltaisista teloituksista, niin niitä ei saa hyväksyä, mutta ymmärrystä voi miettiä löytyvän siitä suunnalta, että vielä niin kuin kuoleman adrenaliinin pumpatessa mahdollisesti taistelutuvereiden kaaduttua taistelussa, niin valkoinen valloittaja saattaa oman käden oikeudella käydä etsimässä jotain vanhoja miha, vihamiehiä, no, noista teloitetuistahan usein teloitetut olivat ennestään tuttuja omien pitäjien miehiä tai muita, mutta Päätös siitä, että jokaisen rikokset pitää tutkia, pitkitti prosessia eikä tavallaan antanut ikkunaa vankien armahtamiselle. Hmm. Tämä niin kutsuttu valtiorikosoikeuksia ja valtiorikosylioikeutta käsittelevä laki hyväksyttiin eduskunnassa 29.5. ja Ensimmäiset valtiorikosoikeudet aloittivat toimintansa jo. 31.5. perustettiin 140 oikeusistuinta ja valtiorikos ylioikeus. Öö mitä tässä nyt tahtoo sanoa on, että kun jokainen tuollainen valtiorikosoikeus vaatii vähintään viisi jäsentä, joista pitää olla lakioppinut puheenjohtaja, yksi upseerijäsen ja kaksi maalikkojäsentä, jotka määrätään tehtävään, niin on aikamoinen homma alkaa perkaamaan 80 000 ihmisen valtiopetosoikeuden käyntejä, jossa sitten käydään läpi jokaista, että olitko sinä se henkilö, joka silloin kävi siellä jossain tietyssä paikassa haltuun ottamassa sitä ja tätä valtion materiaalia. Punaisethan olivat lyhyen valtakautensa aikana takavarikoineet paljon valkoisten omaisuutta yhteiseen käyttöönsä ja kaikkia näitä takavarikointeja kohdeltiin varkauksina, puhumattakaan sitten mahdollisista terroriteoista tai taisteluihin osallistumisesta tai edes taisteluihin osallistuneen avun antamisesta. Kaikki nämä olisi tarkoitus käsitellä. No, kyllähän sitä nyt niin kuin erkikin tajuaa typerämpikin henkilö, että tämä on miltei mahdoton tilanne, etenkin jos niitä vankeja pitää vielä ylläpitää ja ruokkia vankille niin pitkään, että tämä prosessi saataisiin loppuun asti hoidettua. Avun annosta valtion petokseen tuomittiin yhteensä 55 663 henkilöä. Ja valtiopetoksesta petoksesta tuomittiin 6 henkilöä ja ryöstöstä tuomio sai 1961 henkilöä. Tosiaan kuolevan rangaistus annettiin 555 ihmiselle ja niistä pantiin täytäntöön 113 yleisin tuomio juurikin tästä valtiopetoksestahan oli 2-3 vuotta kuritushuonetta, jonka sai yhteensä noin 25 000 ihmistä. Näitä sitten pikkuhiljaa, kun tosiaan tämä vankileirien tilanne alkoi heikkenemään huomattavasti, niin näitä kuritushuonetuomioita sitten monesti kyllä muutettiin ehdolliseksi. Niin, kyllä mutta tilanteen oli pakko äityä jotenkin järkyttäviin mittasuhteisiin ennen kuin tätä koko vankileirien saaristohimmeliä tajuttiin alkaa purkamaan ihan yleisen inhimillisyyden nimissä. Yksi pahamaineisimmista monista suurista vankileireistä, joita sijaitsi nyt ainakin Helsingissä, Lahdessa, Tammisaaressa ja Viipurissa – oli tämä Tammisaaren Draasvikissa tyhjillä olleeseen vanhaan venäläisten rakentamaan kasarmiin perustettu vankileiri. Sodan päätyttyä tämä Trasviikin vankileiri täyttyi ihan muutamassa viikossa tuhansilla vangeilla. On kerrottu, että alkuvaihe oli täysin kaoottista. Sitä leiriä ei ehditty valmistella lainkaan. Henkilökunta tuli Trasviikin samoilla junilla kuin vangitkin. Ja siinä sitten... Jokainen huonossa tai vähän paremmassa jamassa ollut sai alkaa etsiä makuupaikkaansa tyhjistä kasarmirakennuksista. Sänkyjä ei ollut, ei patioja ei vuodenvaatteita. Moni joutui nukkumaan betonilattioilla. Yritettiin leireillä tietysti estää tautien leviämistä. Esimerkiksi tuolla Dragsvikissa sairaat sentään sijoitettiin omiin osastoihinsa, jotta tautien leviäminen olisi estetty, mutta taudit siitäkin huolimatta lähtivät leviämään leirissä ja tämä koitui pian monen kohtaloksi. Samaan aikaan se heikko ravintoa, kun yhdistää punataudin ja muita kulkutauteja. Euroopassahan riehui muun muassa Espanjan tauti samoihin aikoihin, kun Suomessa nälkiintyneet punavangit viruivat näillä vankileireillä odottamassa valtiorikosoikeudenkäyntiä tai satunnaista lahtarin laukausta, jos saa käyttää aikalaistermiä. Oli siis suorastaan onni onnettomuudessa, että muuan arvostettu lääketieteen professori Robert Tigersted vieraili leirissä ja Kirjoitti siitä rajun ja realistisen raportin. Sen mukaan edes saarin kauheemmissa vankiloissa ei ollut esiintynyt vastaavaa kuolleisuutta. Tämä raporttihan oli tarkoitettu Suomen viranomaisille, mutta se vuoti julkisuuteen. Sellainen muuan SDPn poliitikko kuin Väinö Tanner sai raportin haltuunsa ja hän kiikutti sen ruotsalaislehdistölle ja muun muassa Dagens Nyheterissä ruotsalaiset pääsivät äimistelemään Suomen ö, kuoleman leirien tiloja ja olosuhteita, jossa Suomea kohtaan alkoi nousemaan tällainen kansainvälinen kohu ja skandaali. Pikku hiljaa siitä Suomen senaatti sitten alkoi kohentamaan näiden vankileirien oloja, mutta valitettavan hitaasti. Vielä elokuussa kohun jälkeenkin täällä Tammisaaren leirilläkin kuoli yli 700 ihmistä, mikä on puolet kaikkien vankileirien yhteenlasketusta kuolleiden määrästä tässä kuussa. Joo, se on kyllä 700 kuollutta yhdellä vankileirillä on kyllä se on, se raju määrä ollut. Muutenkin tota, yleisesti, jos katsotaan niin kuin ihmiskunnan historiaa, sanotaanko ennen 1950-60-lukua ja ehkä sen jälkeenkin useimmiten, niin se, että mennään huonosti ravittuna leireilemään jonkun 10 000 jepen kanssa jonnekin. No, metsään tai pellolle niin on yleensä tarkoittanut sitä, että ruumiita rupeaa aika nopeasti tulemaan. Tämähän on siis mm. ihan sama konsepti kuin ihan missä vaan sotilaskampanjassa kautta historian. Että. No, Tammisaari toimii esimerkkinä etenkin tauteihin ja nälkään kuolleiden karusta kohtalosta, mutta vankileireistä voitaisiin ottaa käsittelyyn vielä ainakin tämä Lahden vankileiri, jonka teloituskäytäntöjä on onnistunut dokumentoimaan ja tutkimaan ainakin Hennalan sotilaslääketieteen museon, museon vastaava Seppo Toivonen, joka on koonnut ö, melko tarkan aikajanan siitä, että minä päivinä ja millä tavalla tässä Lahden käsiteltiin näitä mm, teloitettuja ja kuolemaan tuomettuja ihmisiä. Lahdessahan käytiin siis sisällissona taisteluita silloin 19.4. ja viiva ensimmäinen viidettä. Ja rintamalinja kulki silloin nykyisen urheilukeskuksen alueella. Tällöin taisteluiden aikana tiedetään suoritetun teloituksia, jotka olivat lähinnä saksalaisten tekemiä ja kohtalaisen hyvin dokumentoitu. Teloituspaikkoja oli esimerkiksi ihan Lahden kaupungintalon lähistöllä. Joo, siinä Radiomäellähän on myös joku muistomerkki, jos se nyt ihan väärin muista. Kyllä, mutta kahden viikon aikana sitten taisteluiden tauottua alkaen noin toinen viidettäjänä 16.5. asti, niin Lahdessa teloitettiin satoja punaisia. Luotettava arvion mukaan teloitettuja lukumäärä tuolla aikavälillä oli noin 400. Näistä parhaiten on dokumentoitu 152-158 punaisten naisten teloitettua, joka tapahtui Mustankallion mäellä hautausmaa aidan ulkopuolella tämä teloitettujen naisten joukkohauta sijaitsee silloisen hautausmaan itäpuolella ja tätä hautapaikkaa ei ole tähän päiväänkaan asti vielä avattu ja tutkittu kunnolla. Joitain teloituksia on tehty myös muualla, luultavasti hiekkakuopalla hautausmaan sisään tullut lähettyvillä. Oletettavaa on, että kun alun teloituksissa ei ollut läsnä pappia eikä siunausta ole suoritettu laisinkaan. Saatika sitten mitään oikeudellisia tuomioita. Nyt siis puhutaan niistä niin kutsutusta valkoisen terrorin teoista, jotka tapahtuivat ennen näitä valtiorikosoikeudenkäyntejä ja asetuksia ihan mielivaltaisesti. Se lopputulos on sama. Ammuttiin sua niin kuin mielivaltaisesti tai niin teloituskomppanion toimesta oikeudenkäynnin jälkeen. Siitä nyt ei ole kysymys. Mutta se, että tavallaan näiden taisteluiden laannuttua, etenkin tässä ihan sodan viimeisen kuukauden aikana, niin tapahtui hyvin paljon tämmöisiä, just että otettiin vaan ihmisiä sieltä väestön seasta tai niistä entisistä taistelijoista, jotka sitten mielivaltaisesti viedään jonnekin hiekkakuopalle ja hammutaan sinne, niin on varmaan niin kuin Suomessa, tämä on todennäköisesti historiassa ainut kohta, milloin tätä on tapahtunut niin kuin silleen suuressa mittakaavassa. Kyllä, nyt varmaan sitten niin jatkosodan tai talvisodan aikana on jotain satunnaisia sattumanvaraisia vankien telotuksia tapahtunut, mutta niin kuin, tämä on ollut ainoa kohta maamme historiassa, milloin tämä on ollut niin järjestelmällistä. Myöhemmin hän Hennelassa suoritettiin kanssa näitä niin sanottuja virallisia kuolemaan tuomitsemisia ja teloituksia. Niitä tehtiin Hennalassa sellaisessa paikassa kuin rakennuksen viisi takana nykyisen punaisten hautausmaan alueella sekä sen vieressä nykyään sijaitsevalla polttoainejakelupaikalla. Helsingin tien rakentamisen aikoihin 1950-luvun alussa siirrettiin tien pohjan alta mittava määrä luita vieräiselle punaisten hautausmaalle. Näitä Hennalassa kuolemaan tuomittuja vankeja teloitettiin vuoden 1918 loppukesästä ja syksystä kasarmialueen etupäässä ja venäläisten sotilaiden hautausmaan kappelin seinää vasten. Näistä teloituksista löytyy ihan teloituspöytäkirjat, joissa todetaan paikalla olleen papin, lääkärin ja muut vaadittavat virkamiehet ja teloitetut haudattiin teloituspaikoille. Tuolloin teloitettujen vankien luut siirrettiin sitten punaisten hautausmaalle sotien jälkeen. Mutta tällaiset niin kuin aivan käsittämättömän järkyttävät ö, joukkohaudat ja luukasat on kyllä asia, jota ei niin kuin äkkiseltään Suomen historiaan ja kansakunnan syntyvaiheisiin osaa yhdistää. Silti se on semmoinen lyhyt väläys väkivaltaa, joka sisällissotaan leimaa. Aika hurjaa ajatella ei mulla oikeastaan tähän muuta ole, voi, vaikea tähän on muuta todeta. Jep. Niin kuin aikaisemmin jo sanottiin, niin nämä vankileiriolothan oli niin kurjat, että ne herätti siis ihan kansainvälistä pöyristystäkin. Ja siitä päästäänkin itse asiassa sopivasti tähän vankileirisysteemin lakkauttamiseen. Nimittäin kun esimerkiksi ruotsalaisissa suurissa sanomalehdissä ruvettiin laajemminkin uutisoimaan näistä suomalaisten vankileirien kauheuksista, se aikoo pikkuhiljaa laittamaan myös painetta suomalaisen, suomalaisten poliitikkojen suuntaan, että tämä ei nyt ole hirveän hyvää PR:ää, jos niin valtio on yhden vuoden vanha ja ollaan siinä ajassa ehditty käydä tasan verinen sisällissota ja sitten keskitytty. Niin Tähän oman kansakunnan lahtaamiseen vankileireille, niin tämä ei nyt hyvältä näytä. Ja tämä alkoi sitten pikkuhiljaa myös antaa tilaa Suomen eduskunnassa näille sora jotka vastustivat tätä vankileirisysteemiä. Ehkä kiusallisin tilanne, mikä näistä vankileireistä koitui näin niin kuin poliittisesti, oli elokuun lopussa 1918, kun Väinö Tanner luovutti Ruotsin lehdistölle Väinö Hakkilan kirjeen prokuraattorille sekä professori Robert Tigerstedin salaisen raportin Tammisaaren vankileirien oloista. Raportin mukaan kuolleisuus leirillä oli ennen kuulumatonta ja katastrofi, jonka vertaista tuskin on nähty edes Venäjän keisarikunnan vankiloissa. Arvaltaisen ja kansainvälisestikin tunnetun tiedemiehen Tigersteinin kirjoitus ei voitu ohittaa vain sosialistisena propagandana. Tanskalainen National tiidenden lehti haastatteli valtionjohtaja Svinfoodia Tammisaaren leirin oloista ja Suomen ulkoministeriö lähetti Ruotsiin Tigerstedin raporttia vähättelevän selostuksen. Kohun seurauksena kuitenkin myös suomalaiset sanomalehdet alkoivat syyskuussa kiinnittää enemmän huomiota vankileireihin sekä niissä vallitseviin epäkohtiin. Senaatti päätti 26.6., että vähintään 25 vangeista oli vapautettava, Päätös koski niitä vankeja, joiden syyllisyys oli selvitysten mukaan vähäinen. Toimenpide johti 15 600 vangin vapauttamiseen 3.8. mennessä. Kun valtiorikosoikeudet antoivat samaan aikaan vankileireillä vapauttavia tuomioita, väheni vankien lukumäärä kaikkiaan yli 26 000. Ja siis tässähän on muuten otettava myös sellainen juttu huomioon, että kun tullaan kohti syksyä, Taas Suomessa ja ilmat alkaa kylmenemään, niin tota, musta tuntuu, että vaikka sitä nyt ei tässä näissä dokumenteissa varsinaisesti virallisesti sanota, niin varmaan vankileirien näillä pitäjilläkin on ruvennut pikkuhiljaa hiipymään mieleen, että jos tässä nyt joudutaan vielä yksi talvi pitämään kaikkia näitä vankeja tämmöisissä olosuhteissa, niin rupeaa uhrilukut kipuomaan sellaisiin mittoihin, että hyvin todennäköisesti saattaa olla parempi kehitellä joku tämmöinen hyvä tekosyy, että päästetään ihmisiä niin kuin pois täältä, koska muuten, muuten voi olla, että hirveän moni ei kävele omiin jaloin aina ulos. Jotenkin kauhean ajaton ö, dynamiikka meneillään ollut, että aluksi vihan vimmoissa päätetään tehdä jotain, että joo joo, kaikki, jotka on yhtään vähänkään syyllisiä tai edes syyllisiä sukulaisia, laitetaan vangileirille ja jokainen tutkitaan ja hutkitaan ja nyt otetaan selvää, että kuka on tehnyt ja mitä. Ja muutama kuukausi siinä on ihmiset saanut sitten virua leireillä, kun alkaa niinku tilanteen realiteetit selviämään myös esivallalle, että niin, että eihän tämä ole mitenkään niinku yksinkertainen prosessi edes yrittää Ylläpitää kymmenien vankien vankilaitosta ja vielä niin kuin jotenkin oikeudellisesti tuomita, vaan sitten kun ollaan saatu niin kuin median kautta tietoisuutta levitettyä siitä, että kuinka tilanne on järjetön, niin saadaan se poliittinen tahto alkaa purkaa sitä. Ja niin vaan sitten näitä armahduspäätöksiä ja uusia linjauksia alettiin tekemään ja useita, niitähän ei kerralla vaan päätetty, vaan ensin tuli tämä edellä mainittu neljäsosa vangeista on vapautettava, sitten tuli uusi päätös, että armahduksen kautta on päästettävä vapauteen enemmän kuin puolet punavangeista ja jäljelle jäisivät ne, jotka olivat saaneet yli kuuden vuoden tuomion tai olivat olleet joko johtajia tai syyllistyneet raskaisiin siviilirikoksiin. Sitten myöhemmin vielä itse Mannerheim, joka oli valittu valtiohoitajaksi joulukuussa 1918, päätyi vuonna 1919 kesällä päästämään ehdonalaiseen vapauteen. 12 kansanedustajaa ja 2100 muuta vankia. Lopulta vuonna 1921 vielä näissä hoitolaitoksen alaisuudessa toimineessa pakkotyölaitoksissa viruneet viimeiset entiset punavangit saivat öö, takaisin kansalaisuutensa ja muut pakkotyölaitokset lakkautettiin. Ja Väinö Tarnerin hallitus sitten armahti vielä viimeiset 50 vankia niinkin myöhään kuin vasta vuonna 1927. Punavankien kaltoin kohtelua ei muisteltu kuin vasta vuosikymmenten jälkeen ja Kalevi Sorsan ensimmäinen hallitus maksoi silloin vielä elossa oleville 11 600 entiselle punavangille korvauksia vuonna 1973 ja sen jälkeen ei tämä meidän valtiovaltamme taholta ole otettu enää tähän punavankeihin kantaa, mutta niinkin pitkä soppa siitä ö, sisällissotien valtiorikosoikeudenkäynneistä syntyi, että 70-luvulla <laughs> vielä <lacht> makseltiin korvauksia kaltoin kaltoinkohtelusta. Joo. Mutta pääasia punavangeista lopulta armahdettiin varsin pian loppuvuodesta 1918 alkuvuodesta 1919. Näin. Viimeinen punavankileireille virunuthan kuoli vasta 2008. No oho. Arne Arvonen niminen kaveri, joka oli siis nimenomaan tällä pahamaineisella Tammisaaren leirillä virunut. Siinä on melkoinen elämänmatka kuljettu Tammisaaren ö, punavankileiristä <laughs> Beatlesin kautta 9 VTC-iskuihin ja mitä kaikkea siinä välissä sattunutkaan. Mutta palataan vielä kohtalon vuoteen 1918 ja koitetaan frappappaa tämä Kalman jakso nyt jollain tavalla. Musta olisi ihan aiheellista hetki pohtia sitä, että mikä oikein selittää tätä sisällissodan Sodan aikana tapahtunutta terroria ja t sitten myöhemmin sotavankien julmaa kohtelua. Kun alkuvuosina kuitenkin öö, Suomen kansa oli elellyt kaikessa rauhassa ja ihmiset, jotka olivat vanhoja naapureita, sitten yhtäkkiä herättivät valtavan pelon ja suuttumuksen ja vihan tunteita. Varmaan se pelko on ollutkin avainasemassa, mitä tulee siihen mikä ajaa ihmisiä tällaiseen toimintaan. Uhan, pelon ja menetyksen tunteet ja kokemukset monesti henki löytyivät sitten tähän vastapuoleen. Ne kutoutuivat ihmisten välisiin suhteisiin ja mahdollisesti läheisiä tuttuja myöten. Etenkin köyhemmän väestön osalta monet tunsivat, että heitä oli niin sanotusti viilattu linssiin aika pahan kerran viimeisen kymmenen vuoden aikana ja Tämähän sitten monesti henkilöityi niihin lähellä oleviin parempi osaisiin, jotka sitten ajateltiin ehkä myös jossain määrin olevan niin kuin syyllisiä tähän tilattoman väestön ja työläisten huonoon osaan. Niin. Tämähän näkyy sitten myös hyvin paljon myös näissä ennen kaikkea punaisten suorittamissa sodan alkuvaiheen rynnistyksen sattumanvaraisissa tappamisissa toisaalta valkoisten osalta tätä tällaista viholliskuvaa lietsoi ja täydensi varmaan myös ajatus kapinallisten liittoutumisesta johonkin ö, rodullisesti ja sivistyksellisesti alempina pidettyjen venäläisten joukkoon. Ö, ainakin jääkäreillä oli se kova paatos nimenomaan ryssän puhdistamisesta maassa. Ja olihan tämä kansainvälisen kommunistisen vallankumouksenkin aallot, jotka naapurivaltiossa ryskyivät, niin aiheuttaneet pelkoa monelle. Sisällissota on muutenkin tosi poikkeava valtion välisistä yhteenotoista juuri siinä suhteessa, että tämä halkeama ei kulje ulkoisia rajoja pitkin, vaan repii yhteisöt sisältä kahtia. Syntyi semmoinen niin primäärinen pelko, olenla, olennainen pelko oman hengen ja elämäntavan puolesta. Mm. Niin. Tämä sitten lopulta ryöpsähti valloilleen sodassa ja etenkin sen jälkeisissä kostotoimenpiteissä sitten. Kuitenkin varsin nopeasti sitten sodan jälkeen tämä koston kierre saatiin katkaistua. Niin kuin tässä olemme jo vähän käyneet läpi, mutta ensi jaksossa käymästä varsinaisesti läpi sitä prosessia, että miten tästä niin kuin vankileirien Suomesta päädyttiin sitten talvisodan hengen yhtenäiseen kansakuntaan, joka yksissä miehin kävi valloittajaa vastaan ja voitti, tai no ei nyt ihan voittanut, mutta ainakin taisteli urhoollisesti moninkertaisesti ylivoimaisia neuvostojoukkoja vastaan. Niin, siis... Jos tätä hommaa miettii vakavissaan edes pienen hetken, niin ymmärtää kuinka talvisodan ihmettä on pakko edell edeltää joku vielä suurempi yhteiskunnallisen eheytymisen ihme. Jos päästään näistä veriteoista parissa kymmenessä vuodessa sellaiseen päättäväisyyteen, että kyetään torjumaan Neuvostoliiton suurhyökkäys, niin jotain on varmasti onnistunut. Ja tähän me tulemme porautumaan seuraavassa ja viimeisessä Suomen sisällissotea käsittelevässä jaksosarjassamme. Hmm. Jos miettii sitä niin kuin silleen nykyihmisen tai niin kuin henkilökohtaisen kontekstin kautta, niin jos miettii Ville, että me oltaisiin tämän 25-vuotiaana, niin me oltaisiin talvisotaan menty niin, että heilahtaa, jos oltaisiin silloin oltu hengissä ja tota, me oltaisiin oltu niin kuin noin neljä vuotta, silloin kun Suomen sällissota loppuu? Joo. Voi olla, että sitä sellaista pelkoa ja epävarmuutta on saattanut fiilailla jotenkin pikkulapsena. Muutenkin järisyttävää ajatella, kun katsoo aikalaisten niin historiaa ja yrittää miettiä itseään nuorempana johonkin vastaaviin tilanteeseen. Niin... <coughs> jollain siitäkin on sitten selvetty. Mutta eiköhän tässä ollut sota historiaa Porin tämänkertainen jakso. Kiitos paljon kaikille kuulijoille, jos haluatte tukea podcastin teko toimintaa. Sitä voi tukea rahallisesti Baimie kofipalvelun palvelun kautta ostamalla minulle ja Villelle kahvikupposet. Kyllä. joo meitä kannattaa ehdottomasti myös seurata sosiaalisissa medioissa, Twitterissä ja Instagramissa. Ja meille saa laittaa viestiä, joihin me vastaillaan. Otetaan vastaan jaksoehdotuksia ja kommentteja ja palautetta. Mukava keskustella aina <gly> historiasta. No niin, menkähän sinne kipin klikkaamaan, tykkäämään ja seuraamaan. Ja tämän jakson opetuksena Voitaisiin jotain hyvin jämptiä ja todeta, vaikka siitä, että älkää perustako vankileirejä vailla ö, vaadittavia hygienian ja hyvinvoinnin mahdollisuuksia. Tai ehkä niin sen voisi yleismaallistaa silleen, että leireileminen muutaman tuhannen kaverin kanssa niin huonossa hygienia-olosuhteessa ei ole hyvä idea. Joo. Pidetään tämä. No niin ja ensi jaksossa sitten puhaltaa ehkä hieman paremmat toivon tuulet. Tämä oli todella karu aihe, mutta palataan ensi kerralla ja puhutaan jostain paremman mielen asioista. Näin. Minä kiitän nyt tältä erää. Moro.